Jukka tässä morjesta Wisdomin Golf Suomi-kanavalta ja viimeksi me katseltiin sitä kaksoisheiluriswingiä ja heittosvingiä ja pikaisesti tuossa vielä niin kuin katsotaan, niin eli jos sitä kaksoisheiluriswingissä oli enemmän käytettiin niin kuin käsien vipuja, pikaisesti vaan tässä kertaa, eli tullaan osumaa, alavartalo enemmänkin niin kuin hidastuu ja ankkuroi ja kädet vapautuu. Ja sitten oli lisäksi vielä se heittosvingi, missä enemmän tällä vartalon kierrolla vaan lingotaan sitä mailaa tuosta vartalon ympäri. Ja se on tämä keskipakovoima, mikä suoristaa ranteet. Elikkä se tuollaan pikaisesti vaan, mutta tänään olisi sitten vielä katsoa, että mun mielestä siinä on vielä kaksi semmoista muunlaista tapaa, elikkä on tavallaan semmoinen, voidaan puhua kaksi tason heittäjästä ja kuulostaa vähän erikoiselle, mutta että se on vähän niin kuin enemmänkin lähempänä tuommoista moukariheittäjää mun mielestä. Ja jos ajatellaan niin kuin tätä frisbee-heittoa, mitä viimeksi katseltiin. Eli jos mä tästä linkoon vartalon kierrolla frisbeetä tuonne ovien suuntaan, niin sitä voi käyttää myös golfissa, niin kuin viimeksi katsottiin. Eli silloin se on niin kuin enemmän puhutaan one plane swingistä ja two plane swingistä, eli yksi taso swingi ja kaksi taso swingi. Et se on vähän miten se haluaa ajatella, mutta enemmän se yksi taso swingi. Mulla nyt on tässä tämmöinen lyhyt harjoitusmailla, ihan pingismailla vaan, että näkyisi vähän paremmin sinne kameraankin. Niin yksi taso swingissä mennään enemmän niin kuin yhdellä tasolla. Toki siinäkin on hiukan sitä tason muutosta, eli tasolla tarkoitan tätä, missä mailla kulkee tässä vartalon ympärillä. Eli se on enemmän vartalon ympäri ja sitten tästä vartalon kierrolla keskipakovoimat suoristaa mailaa ja linkoo sitä kohteeseen. Mutta sitten tässä kaksitasoswingissä on enemmän niinku tätä käsien ylös- ja alasliikettä. En nyt muista mikä se mahtaa virallisesti olla nimeltään, mutta että sen voi myös ajatella vähän niin kuin kirveellä, kun halkoo. Eli kädet nousee ylös ja alas enemmän, niin silloin siitä tulee enemmän niin kuin kaksitasoswingi. Eli ne menee niin kuin laajempana tänne taakse, nousee korkealle tänne ylös. Siirryn vähän, että jos näkyy ehkä paremmin kamerassakin. Eli menee niin kuin laajana taakse ja ne nousee tänne korkealle ylös. Ja sitten suunnanvaihdossa ne putoaa alas. Samalla lailla siinäkin vartalon kierrolla lingotaan kyllä, mutta sitten ne kädet nousee taas toisella puolella enemmän ylös. Eli siinä on tätä pystyliikettä enemmän ja se on vähän niin kuin enemmän mun mielestä tosiaan niin kuin se moukarin liike. Eli jos moukaria pyörittää, niin se menee niin kuin kokonaan ympäri. Laajana taakse, sitten kädet putoo tänne taakse ja sitten vartalon kierrolla lingotaan ne ja sitten ne nousee taas korkealle tänne ylös. Kun siinä yksi taso swingissä mennään enemmän koko ajan niin kun sitten tänne taakse ja enemmän ympäri. Mutta molemmissa kumminkin on tavallaan se voimanlähde enemmän se vartalon kierto, eli siinä niinku se keskipakovoima linkoo sitä mailaa. Eli se voi ajatella yksinkertaistettuna tavallaan, niinku jos ajattelisi ympyrän tähän mun ympärille, niin mun vartalon kierto linkoo tätä mailaa tässä ja tekee sitä voimaa. Keskipakovoima suoristaa ranteet, kun siinä heilurisvingissähän se oli enemmän sitten vaan niinku alavartalo ankkuroi ja ranteet vapautuu, nämä käden vivut, niin kuin nyrkkeilijä. Eli siinä olisi tuommoisia vähän erilaisia tapoja sit ajatella ja kokeilla niitä swingejä. Ja sitten on vieläkin on yksi erilainen, että miten mä tykkään ajatella, niin se on ehkä sitten enemmän tämmöinen niin kuin hitteri, eli lyöjä, eli mikä vaan ylävartalolla kiertää ja lyö kovaa, toisin sanoen, niin se
Se olisi ehkä sitten enemmän sen kaltainen, että siinä monesti grippi on jo paljon vahvempi, eli kierretään käsiä tänne vastapäivää. Ja sitten ylävartalolla vaan niin kun kierretään tosi paljon tänne kohteen suuntaan. Ja sitten lyödään kohteeseen, eli siinä on tosi paljon sitä, se on niin kuin sellainen voimalyönti enemmän. Kierretään ja sitten lyödään kohteeseen. Eli jos me nyt oltaisiin tonne päin menossa, kierretään backswingin huipulle. Suunnanvaihdossa alavartalo aloittaa ja sitten alavartaloa vasten, niin kuin enemmän tällä ylävartalolla, kierrytään ja lyödään niin kuin tosi vahvasti, että siinä alavartalo kiertyy tosi paljon, että kantapääkin on monesti jo tuolla paljon irti maasta ja alavartalo tosi auki ja sitten se mahdollistaa, että lyödään tuonne kohteeseen. Ja se on semmoinen oikein niin kuin voimasvingi, mutta että näitä voisi sitten ehkä semmoinen, vähän niin kuin Sean Clement tykkää aina puhua eri tehtävistä, niin jos tuohon moukariheittoon ajattelisi tehtävää, niin siihen sopisi esimerkiksi, mulla on tässä tämmöinen parin kilon keila, niin tätähän voi pyöritellä vähän niin kuin moukaria, mutta tietysti täytyy olla vähän varovainen. Alitajuntahan sitä loppujen lopuksi, niin kuin sä vaan keskityt tähän painoon ja linkoat sitä vartalon kierrolla. Enemmänkin ehkä jopa tänne vasempaa olkapäätä kohti. Kun siinä yksi taso swingissä mennään enemmän sitten ympäri, niin silloin mennään enemmän tänne. Jos sitä nyt tämän keilan kanssa ajattelee sitä kiertoa, niin se mennään enemmän niin kuin ympäri. Ja mennään tänne vasenta taskua kohti. Mutta siinä moukariheitossa mennään sitten enemmän tänne ylös. Vasenta olkapäätä kohti, eli se on vähän pystympi se swingi. Ja sitten, jos nyt ajatellaan sitä hitteriä, eli lyöjää, niin ihan tämmöinen suomalainen laji kuin pesäpallo, mulla on nyt tässä baseball-mailla, mutta hyvin samantapainen, että jos mulla olisi pallo tässä ilmassa, niin mähän vaan kierryn vahvasti ja lyön kohteeseen sitten. Ja kädet vapautuu siinä. Ja tässä on tosi syvä se lääk monesti, että sitten mennään niin kuin todellakin kierrytään paljon ja sitten vasta vapautetaan kohteeseen. Eli alavartalo aloittaa, kierrytään, lantio tosi paljon auki ja sitten meillä on mahdollisuus lyödä kohteeseen. Elikkä noin, elikkä siinähän on tommosia muutamia taas vähän erilaisia tapoja ja se, että miksi näitä nyt pitäisi sitten ajatella näin monella eri tavalla, niin sehän on semmonen asia, että mun mielestä näin talvella varsinkin kun sä harjoittelet, että se vähän voi, näähän voi tavallaan helposti vähän sotkeekin, on niin monenlaisia erilaisia tyylejä, mutta mun mielestä pitäisi sitten vähän ajatella taas sillä tavalla, että pitäisi tiedostaa nämä eri tyylit, paitsi jos nyt tietysti oot jo huippulyöjä valmiiksi, niin sitten ei tarvitse muuta kuin keskittyä tuloksen tekemiseen, mutta näin kun meikäläinenkin tässä koittaa opetella ja harjoitella sitä, tätä lajia, niin täytyy koittaa vähän niin kuin löytää se oma tapa sieltä, että minkälaisella tyhlillä sitä lähtee lyömään, että näitä ei oikein voi niin kuin sotkea toisiinsa, että pitää valita jonkunlainen tyyli ja sitä sitten harjoitellaan ja koitetaan siihen keskittyä. Muuten se kehittyminen ei välttämättä ole niin hyvää. Ja mulla onkin nyt tarkoitus tässä vähän, että jos tuossa olisi vähän lauhempaa keliä, niin voisin käydä vähän ulkona koittelemassa, niin sitten olisi vähän itse testailla näitä eri tyylejä ja katsoa, että minkälaisia tuloksia sitä nyt saisi itse aikaiseksi, niin tietäisi sitten vähän, miten tässä talven mittaan lähtee keskittymään, mutta että palaillaan asiaa ja toki saa kysyä, jos on jotain kysyttävää näistä, että nämä ovat helposti vähän tämmöisiä sekavia selityksiä, mutta toivotaan parasta, että niistä jonkinlaista apua on.